Moresta, se on Osmanati tässä nää uuden videon parissa. Ja tänään tulee SoundCloud-uutisia, eli käydään uutisia liittyen uuden alan rapin skeneen, SoundCloud-rapin skeneen, trap-musiikin skeneen. Ja nämä onkin ensimmäiset uutiset tältä vuodelta, eli vuodelta 2020. Tuossa näytössä lukee nyt, että mitkä on tämän päivän uutisten aiheet. Siinä näkyykin, että meillä on paljon mielenkiintoisia juttuja, mitä me käydään läpi. Mutta ennen kuin me mennään tämän päivän uutisten pariin, niin haluan kertoa yhden jutun. Eli siis tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Junkyardin kanssa. Jos te olette kattonut mun videota yhtään ennen, niin te varmasti tiedätte mikä on Junkyard. Mä oon tehnyt niiden kanssa monesti ennenkin yhteistyötä. Eli siis Junkyard on vaatekauppa, josta löytyy kaikkia siistejä vaatteita. Kaikki nämä vaatteet, mitä mulla on tässä videolla päällä, niin nämä kaikki vaatteet on Junkyardista. Ja mulla on teille alekoodi Junkyardiin, eli siis koodilla Osmonautti15 saa 15% alennusta, kun ostaa vähintään 50€. Ja tää koodi ei koske jo valmiiksi alennettuja tuotteita. Ja tää mun alekoodi Osmonautti15 on voimassa 8.3. asti. Mä jätän tonne videon tietoihin linkin Junkyardin nettikauppaan, josta voitte käydä tsekkaamassa, löytyykö teille jotain siistejä vaatteita. Esimerkiksi tää paita, mikä mulla on päällä, niin se löytyy Junkyardilta alle 30€ hintaa. Noin muut vaatteet, mitä mä saan Junkyardilta, niin käydään niitä vähän myöhemmin. Mä kerron teille ensin pari uutista. Mennään meidän ensimmäisen uutisen pariin, ja tää ensimmäinen uutinen liittyy Juice WRLDiin, ja nytten, muutama viikko sitten, me saatiin tietää hänen virallinen kuolinsyy. Kuolinsyy-tutkija oli kertonut, että tää menehtymisen syynä oli ollut lääkkeiden tahaton yliannostus. TMZin julkaiseman ruumiin avauspöytäkirjan mukaan Juice WRLDin kuoleman hetkellä sillä oli ollut sen elimistössään kodeiinia ja oksikodonia, jotka molemmat on tällaisia tosi vahvoja lääkeaineita. Kodeiinia yleensä käytetään liinimisessä juomassa, jonka symbolina toimii tää tämmönen niin kutsuttu tuplakuppi, double cup, ja monissa rappimusiikkivideoissa ja näin edespäin näitä näkyy. Oksikodonit on taas niin kutsuttuja oksyjä, joista Juice WRLD on räpännyt monilla biiseillään, ja oksikodoni on yksi vahvimmista kipulääkkeistä, mitä maan päältä löytyy. Se on niinku morfiiniin verrattuna 1,5 kertaa vahvempaa. Shoutout Wikipedia tosta. Tää on erittäin surullinen juttu, mitä kävi. Tää on tietenkin vaikea kuvitella, että Juice WRLD ei ole enää täällä. Jotenkin silleen artisti, jota on fiilannut paljon ja kuunnellut ja nähnyt livenäkin kerran niin kuin keikalla, niin jotenkin vaikea ajatella, että se on enää täällä meidän keskuudessa. Toinen juttu liittyen Juice WRLDiin, eli siis tuossa viime lokakuussa tämmönen bändi nimeltä Yellow Card oli väittänyt, että Juice WRLD olisi plagioinut niiden biisiä nimeltä Hollywood Died. Ja tää Yellow Card niminen bändi olisi väittänyt, että Juice WRLD olisi ottanut niinku siitä niiden biisistä niinku elementtejä tähän sen Lucid Dreams biisiin. Yellow Card vaati tästä 15 miljoonaa royalteja biiseistä sekä sitä, että ne olisi niinku osanomistajia tästä niinku Lucid Dreams biisistä. Tää syyte on laitettu nyt vähäksi aikaa jäihin sen takia, koska Juice WRLDin kuolinpesälle ei ole nimetty vielä hoitajaa. Sitten kun siellä on löydetty hoitaja, niin tätä juttua jatketaan, mutta ainakin nyt muutaman kuukauden ajan tää on jäissä. Miten te uskotte, että tää homma päättyy? Onko toi plagiointia teidän mielestä? Laittakaa kommenttia alas, mä haluan kuulla teidän mietteitä. Mä pistin mun päälle tällaisen Junkyardin ja Filan yhteistyökollarin, jossa tää kuviointi menee tällä kiiltää. Se näkee varsinkin silloin, kun kääntyy leen. Ja näettekö, kuinka toi menee tollaan siististi? Tähän sairaan leija, mulla ei ikinä ollut mitään tällaista, että tää kuviointi kiiltää. Ja itse asiassa mulla on niinku tähän settiin kuuluvat housut, jossa on vähän saman tyylinen kuva. Niin mulla on myös tämmöset housutkin, jossa on tämmönen niinku hopeinen kiilto. Mennään seuraavaan uutiseen, ja tää seuraava uutinen liittyy Ganaan, joka on tunnettu Lil Babyn kanssa tehdystä Drip Too Hard -biisistä. Gana on julkaisemassa ensi viikolla uutta musiikkia, eli siis tällä viikolla, kun sä katot tätä videota. Se julkaisi Instagramissaan kuvan tuossa pari päivää sitten, tommosen teinipeiliselfien, ja siinä kuvatekstissä lukee, että olen julkaisemassa jotain ensi viikolla, joten postaan tämän kuvan nytten. Mä odotan todellakin biisiä. Mun on pakko korjata tähän vähän. Mähän puhuin koko ajan, että se on julkaisemassa biisin, mutta mulla ei ole varmaa tietoa siitä, koska se käytti sitä sanaa, että se on julkaisemassa jotakin. Elikkä se voi hyvin olla musiikkivideo, se voi olla EP tai vaikka albumikin. Se jää nähtäväksi, saadaan tietää myöhemmin tällä viikolla. Mä tykkään Ganasta tosi paljon, sillä on hyvä meininki, mutta pakko vähän palaa tuohon kuvaan. Bro, äijä, sä et ole enää mikään S-kokonen. Tiedätkö, toi äijä on joku LXL kokoinen tyyli tai jotain, ja se käyttää SK-vaatteet. Tsekatkaa nyt, noi vaatteet on semikireet. Tiedätkö, sun pitää fiksaa sun vaatteet. Koodat Junkyardilta, kyllä heittää kledyä. Mennään seuraavaan uutiseen, ja tää seuraava uutinen liittyy Justin Bieberiin sekä Ski Mask The Slump Godiin. Nyt te mietitte vähän, että miksi mä oikein puhun Justin Bieberistä mun videolla, mutta älkää nyt vielä video pois. Elikkä Justin Bieber julkaisi tuossa viime perjantaina levyn. Siellä on paljon kaikenlaisia rappifiittejä, muun muassa Quavo
Ja sit sieltä löytyy muassa Post Malone ja sen sellaista. Ski Mask The Slump Guardian piti fiittaa täällä levyllä. Ainakin hänen DJ:nsä, eli DJ Skimin mukaan. Viime perjantaina, kun tää Justin Bieberin levy tuli pihalle, niin DJ Skim postasi Instagramissa tällaisen kuvan. Ja siinä kuvassa luki, että Ski Maskin alun perin piti olla tällä biisillä mukana. Mutta sen sijaan se, eli siis Justin Bieber, otti Lil Dickin sylkemään tohon kaikista huonoimman verseen ikinä. Mulla ei ole syytä tiedossa, että miksi tää Ski Maskin verse poistui tuolta biisiltä. Mä oon äkkiä näyttää taas, mitä mulla on päällä. Mulla on täällä tämmönen Nike SB:n huppari, tämmöstä fleece-meininkiä, josta löytyy tämmönen niinku vetskaritasku tästä näin. Vähän niinku jossain anorakkitakeesti, jättekö? Tästä tämmönen niinku pussi ees. Tää seuraava uutinen on jo silleen semi-vanha, jos voi sanoa, tyyli jo kuukauden takaa. Mutta haluan kertoa sitten tällä nopeasti. Stixnanista on saatu uusi kuva vankilassa. Sen tyttöystävä kävi moikkaamassa sitä siellä ja sitten se postasi siitä Instagraminsa kuvan. Sen Instagram-postauksen kuvatekstissä se Stixnanin tyttöystävä vähän niinku dissaa sitä Stixnanin baby mamaa. Ja se baby mama ei ottanut sitä kovin hyvällä, vaan postasi se Instagram-storissa tämmösen tosi vihaisen tekstin. Tässä näytössä on se kuva, mitä se baby mama postasi sinne storin puolelle, mutta en mä oikein jaksa edes silleen suomentaa, mitä tuossa lukee, mutta käytännössä se vaan niinku on tosi tuohtuneena tossa, että älä mainitse mun nimeä, sä oot heikko, bla bla bla. Stixnanhan pääsee tossa vuoden lopulla pois vankilasta. Mitä te kelaatte, että miten se uralle tulee käymään? Jatkaako se vai lopettaako se? Kyllä musta jotenkin tuntuu tosi vahvasti siltä, että kun se pääsee vapaaksi, niin se muuttaa jonnekin huitsin Nevadaa, jonnekin metsän keskelle ja duunaa siellä musaa, tiedätkö, ja no, valloittaa Billboardin kaikkia noita listoja. Se on vaan mun omat kelat, mitä se tulee tekemään, ei tietenkään perustu mitenkään faktaan, mutta kommentoi alas, että mitä sä uskot, että se tulee tekemään, kun se pääsee vankilasta. Mennään seuraavaan uutiseen. Tää seuraava uutinen liittyy Migos trion Quavoon. Monet varmasti tietää tämän Netflix-sarjan nimeltä Narcos, niin Quavo on siinä kakkoskaudella mukana näyttelemässä. Erittäin hieno juttu, että se on siinä messissä, mä oon tykännyt tosta Narcos-sarjasta. Tää seuraava vaate, mitä mä sain Junkyardilta, on tää T-paita mun päällä. Tämmönen raitapaita, fiilan täällä tosi paljon, tää on mun mielestä erittäin hieno. Ja tää on myös tosi halpakin kaiken lisäksi, tää tuntuu tosi laadukkaalta. Mennään seuraava uutisen pariin, ja tää seuraava uutinen liittyy Kledokseen. Ja Kledos postasi sen snappiinsa muutama päivä sitten tällaisen screenshotin, jonka nimi on 130 Kledos Pyhimys. Tää screenshotti aiheutti sitten keskustelua, että onko tää biisi niinku Kledoksen ja Pyhimyksen yhteiskappale. Vai onko tän biisin nimi vaan niinku Pyhimys. Mulla on se tieto teille täällä, mä tavoitin Kledoksen asian tiimoilta. Saadaan vähän tämmöstä rumpuääntä tähän näin. Jännitys tiivistyy, että onko tää biisi yhteistyössä tehty Pyhimyksen kanssa vai onko biisin nimi vaan Pyhimys. Tässä tulee, tämän biisin nimi on Pyhimys. Pyhimystä ei löydy täältä biisiltä mukana siis. Kledos myös tiisaili yhtä biisiä, mikä on vielä pihalla. Ja tää ei ole siis se Pyhimysbiisi, vaan tää on yksi toinen. Kuunnellaan tää snippet, minkä se postasi sen snappiin. Mulla ei ole mitään haju, milloin toi biisi tulee pihalle. Mä en kysynyt siitä siltä, mutta kuitenkin varmasti pian. Seuraava uutinen liittyy Lil Uzi Vertiin. Ja Lil Uzi sanoi, että hänen isoimmastaan biisistä, eli siis XO Tour Life, siitä on tulossa niinku part 2. Joku Uzin fani oli twiitannut, että ettekö ikinä toivo, että voisi palata ajassa taaksepäin siihen aikaan, kun XO Tour Life julkaistiin. Siihen Uzi vastasi sitten, että siitä biisistä on tulossa part 2. Ja sairas juttu, että siitä on tulossa part 2. Millaisia odotuksia teillä on siitä biisistä? Laittakaa tonne kommentteja alas. Seuraava vaate, mitä mä sain Junkyardilta, on tämmönen Filan ja Junkyardin yhteistyöpaita, jossa tää Filan logo on tällainen 3 kertaa tässä etupuolella. Seuraava uutinen liittyy DaBabyin sekä Offsettiin, joka just kuuluu tähän Migos-porukkaan. Ne on ollut kokkaamassa yhdessä biisiä, ainakin DaBabyn Instagramin mukaan. Elikkä tosiaan DaBaby postasi Instagramissa tämmösen kuvasarjan, jossa on kuvia, kun DaBaby ja Offset on studiolla. Ja itse asiassa yhdestä kuvasta löytyy jopa myös tää Quavo, josta mä puhuin aiemmin, niinku oli se uutinen liittyen siihen Narcos-sarjaan. Ja kuvatekstissään ne mainitsee, että ne on ollut yötä myöten studiolla kokkaamassa musiikkia. DaBabyhän on työskennellyt ennenkin Migosien kanssa, ja niiltähän löytyy biisi yhdessä nimeltä Raw Shit, joka löytyy DaBabyn Kirk-albumilta.
viimeisen uutisen tällä videolla, ja tää viimeinen uutinen liittyy Grammeihin, eli siis tällaiseen palkintokaalaan, missä jaetaan kaikenlaisia niin kuin palkintoja musiikkimaailman tyypeille. Mä en tuu kertoa näitä kaikkia kategorioita ja kaikkia voittajia, koska ei teitä varmaan kiinnostaa joku vuoden lasten musiikki tai vuoden joku jazz tai mikä tahansa. Teet kiinnostaa, mikä oli vuoden rap-levy. Ja vuoden rap-levy oli Tyler the Creatorin Igor-levy. Siellä ehdokkaana tänä vuonna oli... Tähän videon loppuun voisi esitellä vielä muutama vaatekappale, mitä mä sain Junkyardilta. Yksi on tällaiset Digisin 873 Slim Straight -housut. En mä oikein käytä enää edes niinku muita niinku tämmösiä farkkuja kautta chinoi. Nää on vaan parhaat, kun nää on tämmöset niinku leveä lahkeiset housut. Kyllä kaikki tietää nää housut, mulla on nää oikeastaan joka videossa mitä mä kuvaan, niin mulla on melkein aina jalassa noin. Sitten seuraavana on Calvin Kleinin bokserit. Kaikki tietää, nää on nää klassikot. Mä en ehkä näistä viiti näyttää mitään fitpikkiä, koska... En mä tiedä. Ei saa ole, ei YouTubeessa ole fiilaa. Ehkä mä näytän tolttia, et sä? Sale mä näytän tolttia. Jengi pitää tulla selvittää, että miltä mä näytän nää päältä. Ja viimeisenä, Vansin Old School -kengät. Nääkin on klassikokengät, kaikki tietää nää. Nää on ihan sairaan hyvät kengät, mulla on ollut muutama pari jo ennenkin. Nää ei petä, nää menee minkään vaan vaatteenkaan yhteen, nää näyttää aina hyvältä. Tossa oli kaikki tämän päivän uutiset, ja tossa oli kaikki vaatteet, mitä mä sain Junkyardilta. Tuolla alhaalla videon tiedoissa on linkki Junkyardin kauppaan, ja siellä on myös linkki joka ikisen näihin vaatekappaleisiin, mitä mä näytin tällä videolla, mitä oli mun päällä. Mitä sä oikein fiilasit noista uutisista? Mitä sä fiilasit näistä vaatteista, mitä oli mun päällä? Kommentoi myös kanssa, jos sä käytit mun alekoodi Junkyardilla. Kiitos, että pääsit taas sitä videota. Näkyy läheinen ensi videon parissa, ja se on moi!